Haluatko säkin kukoistaa ja auttaa muita tekemään samoin? Me ollaan nyt täysillä toteuttamassa meidän unelmaa ja tuomassa positiivisen psykologian laajat opinnot Suomeen. Nyt me halutaan laittaa hyvä kiertämään, joten sulla on mahdollisuus hakea yhtä vapaa paikkaa meidän verkkokoulutukseen. Lähetä meille lyhyt video, jossa kerrot, miksi tämä koulutus on sulle merkityksellinen ja miten sä aiot tehdä hyvää näillä opeilla. Luodaan yhdessä kukoistava tulevaisuus.